Terveiset Torniosta, yövuorosta. Nyt on tommonen vähän hankala peltotie tuossa, mistä pitäisi kuorma hakea. Ja se on sajellut niin paljon vettä, että se on vähän pehmyt ja siellä ei ole mitään kääntöpaikkoja. Siellä se päättyy semmoiseen heinikkoon se tie. Siellä ei saa edes autoa käännettyä, saatikka kärryä sitten. Että minä sieltä juonsin nupilla yhden kuorman ja tuossa vaan mietin, että siinä voisi olla mahdollisuus, että sinne menisi peräelä kärryn kanssa sitten hakemaan koko roikalla kuormaa. Katsotaanpa, onko se ihan toivoton tappaus sitten sillä lailla. Pitää se ainakin kokeilla. Tämän mutkan jälkeen tullaan pelipaikoille. Katsotaanpas miltä se näyttäisi tästä. Tässä on kyllä hyvät linja-autopysäkit, mihin on kyllä hyvä juontaakin, mutta katsotaanpa tuolta tietä. Se on vielä pimiä aikaa nyt. Tuossa se menee. Tuommoinen heinikkonen tie ja se on tosiaan välillä jopa sille, että ei näy peileistäkö heinikkoa. Tässä on taloja ihan vieressä, että mieluummin sitä menisi näin kello jo yli puoleen yö, niin menisi tuonne mehtään möykkäämään kuormaa, mutta katsotaanpa minkälainen se olisi peruuttaa tuonne. Joutuu tuosta melko sisälaajasta laittamaan menemään tuo kärry, että tämä on sen verran ahas tämä rumpukin tässä. Eihän täällä ollut mitään postilaatikkoja, ei. Katsotaanpa, kun saadaan nyt suoraksi tähän. Miltä se peileistä näyttäisi, kun saadaan nyt suoraksi tähän peltotielle. Tuolla ei pala tuolla kärryn perässä. Nyt hoksasi, että siellä ei pala yhtään työvaloa tuolla. Ne olisi kyllä tosi tärkeä tässä nyt. Puotetaan nuo telit vielä alas. Niin katsotaan miten se lähtee menemään sinne. Pistetään tuosta ryömintäpakki päälle. Tästä on jonkun matkaa sinne. Täällä on kahdessa kohti puita. Minä mietin, että jos minä saisin siihen ensimmäisille puille perruutettua kärryn kanssa, minä saisin siitä tehtyä tuon kärry. Siinä on 2 nippua, vähän voi olla ylikin. Minä nuppiin otan sen verran vaan puita, että se minä saan vejettyä täältä kärryn pois sitten. Näyttää, että lähtee nyt tuleeko nyt ekat haasteet meillä tässä. Katsotaanpa penneekö se liian tuonne. Tässä ei oo kyllä paljon. Tosiaan keulallakaan ei oo juuri tiloja. Pikkuliikkeellä se pitää mennä. Oispa kyllä hyvä, että ne palais tuolla kärryn perässä ne työvalot.
Oispa hyvääkö vähän niinku katoaa tuossa kolmosakselin kohdalla tuo näkymä tuonne, että siinä tulee varjot. Tuossa kääntöpöydän takana on työvalot, mutta sen jälkeen katoaa tuo näkymä kyllä täysin tuonne. Että tässä jos se lähtee oikein imuttaa jonnekin laitaan tuota kärryä, niin tässä ei oo kovin paljon tilaa niinku korjata. Ois mulla tuossa aika tehokas ohtalamppu, se on magneetilla, että katsotaan joutuuko semmosen ratkaisun tekemään tuossa. Se on tämmönen, kato ihan heinittynyt tämmönen mullikko tietämättä, ei muruakaan mitään mursketta eikä mitään sorraa, että tässä saa suoraan perruttaa aika pitkästi tuonne ekoille puille asti melkeinpä. Kohta tulee vähän tuossa peili eteen puita ja nuo ei oo oikein hyviä, kun tälleen pimiässä nuo roikkuu noita oksia tässä tiellä. Siinä mennään vähän sokkona sen aikaa, että päästään noista, tuolla puolella on nyt nuo kuuset. Nyt ei enää näe vänkärin puolta mitään. Tuolla on nuo. Pitäisikö se saa vähän tänne päin? Hankala, kun ei ihan erota. Se on niin heinikkoa tuolla, mutta... Ja tuossa tulee nyt nuo kuuseoksat tuossa. Oli vähän haitolla äsken. Seuraavaksi tulee pihlaja. Tästähän tulee oikea jännitysnäytelmä. Joo, nyt tulee tällä puolella nämä kuuset. Tuo on hankalasti tuo kuusi tuossa, kun tässä on eka nämä. Näkeekö tuonne mitään? Tämä on pahimmoilleen, se on pehmyttämä tie. Että ei tyhjällä nupilla ei varmaan minä luulen, että ei lähde täyskärry tuosta. Tämä on niin pehmyttämä tie, että tukijalkojen alle pitää nuo lätkät laittaa, ne menee muuten läpi tästä. Tästä vaikka on nuo leviät lätkät näissä tukijaloissa. Miten se nyt näyttää, että se menee nyt tuonne reunaan tuo? Katsotaanpa, kun päästään näistä kuusesta ohi, niin nähdäänkö me yhtään paremmin. Täällä tarvii välillä vähän tämmöstä kissan näköä. Asfalttitie vielä häämöttää tuolla suoran päässä, mutta pitäis täältä mukava se olisi, jos häämöttäis puitakin pikkuhiljaa.
Onko sinne vielä pitkästi? Ei näe vieläkään puita. Ja nyt on kyllä tuolla. Vähän turhaan siellä reunassa nyt meillä tämä. Tässä irti. Auto on nyt liian siellä reunassa. Pitää koittaa nyt saada tätä. Joutu korjaamaan tuota kärryä tuolla. Joo, nyt se taitaa mennä. Täällä tulee nyt tämä mutka ja se taitaa tuo kärry mennä nyt pitkäksi tuolla. Niin se on. Tuossakin on noita oksia, niin nyt pitää käyttää eessä päin. Oiskohan se siitä mennyt? Tuolla muuten näkyy nuo puut, että ei me enää kaukana olla, mutta katsotaanpa, kun tässä nyt tulee mutkaa ja tässä ei ole juuri tiloja, että miten me... Miten se nyt lähtee tonne? Joo, tässä se on hankala paikka. Tämä voi olla tässä, että saako sitä tuota kärryä nousemaan tuonne, kun se on pehmyt täältä ulkolajasta tämä tie. Niin se meinaa väkisillä valua tuonne ulkolaitaan tuo kärry. Ja tässä on häijykö, tuossa on tuo puu sille, että näyttää, että se ei tie jatkuu suoraan, mutta tuossa on tuo mutka, niin se pitäisi nyt saada tuo kärry tuonne vänkärin puolelle vielä tämä mutka. Katsotaanpa, ettei meillä auto ei mene liian ulkolaitaan. Joo, heti se kun minä laitoin nyt tuossa ryömintäpakiin, niin heti kun se vaihtoi vaihetta, niin se nyökähti sen verran huonosti se tässä, tai jarruttaa tuo pehmyt tie. Sitähän oltais ekojen puitten luona. Ottaisiko haasteen vastaan ja kokeilis perrutta. Tästä on vielä sinne kauimmaisille puille kuitenkin matkaa, mutta tässä vähenee, tässä näkee ehkä vähän paremmin nyt tästä eteenpäin. Kokeillaanpa peruuttaa ihan maaliin asti. Se olisi kyllä jo itelle tämmöiselle tolskarille se olisi aika kovaa temppu. Tuossa on noin 2 nippua minun mielestä. Elikkä tässä on kärrykorma, tuolla on vajaa nippu tuolla perällä, että mulla pitää luultavasti yhdeltä läpiajotieltä vielä täyttää sitten tämä. Kyllä tässä pää pyörii niinkö MTV3 pöllölläkö. On nuo marginaalit aika pienet, mutta tuo oli kyllä... Nyt ei ole vähän helpottaa, kun päästiin noiden ekojen puitten ohi, niin tämä ei ollut ihan turha yritys ainakaan. Se on aina vähän nippis-nappis nämä, että... Kannattaako kärryyn kanssa vai menneekö nupilla juontamaan, mutta tämä tavara, mitä täällä pitää lastata, niin se on semmoista... kuivaa kuusikuitua, semmoista vähän ranttua lastattavaa ja sitten pitäisi tietenkin saada silleen vähän visuusti ne kyytiin ja se on tuo juontaminen aina vähän semmoista, että paremmin ne saa kyytiin tästä, jos saa suoraan nostella pinosta. Ne ei siinä... Nyt tulee taas kuusia täällä, mutta ollaan tultu jo pitkän matkaa tuosta. Pistetään isompi pakki. Tämä nyt lähti
Tässä näkee sen verran hyvin, että paitsi että tämä on kuuseen ohiko päästään, niin tässä kestää jo perrutta ihan kohtuu vauhillakin. Alkaa kuskilla käet lämpiämään ja pää pelaamaan, niin tämähän menee ihan okosti tässä. Eikä ole nopeutettu video nyt, että ihan on. Mennään tällä ykköspakilla tällä hetkellä. Elikkä ei oo ryömiä, vaan on niinku ykköspakki. Tästä olisi sitten seuraava on kakkospakki. Ja jos sitten pitäisi vielä päästä kovempaan, niin pitäisi pysähtyä ja laittaa iso puoli päälle. Ja sitten kolmonen on jo semmonen vauhti, että siinä juoksemalla meinaa ihminen kyllä pysyä, että se menee jo niin lujaa, että sitten ei kyllä enää kärryä ehdi ohjata sillä, jos isolla puolella lähtee peruuttamaan, niin sitten ei ehdi enää kärryä kyllä tähtäillä. Mutta menee kyllä. Miten se nyt tällä lailla lateella lähti sujumaan tämä homma? Se on joskus, kun ne sattuu tähet kohdalle ja se sattuu se tuuri, hyvä tuuri, niin tässä sattuu, tuossa on muuten kauimmaiset havut. Piti siinä tuossa vänkärin puolen mutkassa, niin siinä piti pikkusen vekslata ees kahtaalle, mutta kyllä tämä oli kova temppu itelle. Ammattilaiset on erikseen, mutta itelle tämä oli ihan oikea temppu päästä tänne kärryn kanssa. Laitetaanpa nesteletkut hanat auki täältä, että tulee lämmin jäähytysneste tänne nosturin koppiin lämmittämään. Meillä ei tässä tuo ilmastointi pelaa ja no ei sitä nyt näillä keleillä enää tarvikaan, mutta tässä Palfingerissa meni tuo lämpötila sääjin meni rikki, eli tuosta vaikka laittaa, tässä pitäisi olla semmonen automaattinen tuo lämpötilaa sääjit, kun tuosta näytöstä näppäilee esimerkiksi 22 astetta niin kuin nyt on, niin se pitäisi automaattisesti hakea se 22 astetta, mutta tuo ei pelaa. Se lyö ihan sama mikä tuossa, koko ajan lyö kuumaa tänne koppiin ja no sen kanssa pärjää, kun pistää puhaltimen kiinni, jos olisi joku eri ilmastointi sitten. Niin lämpimällä kelillä puhallin kiinni ja ilmastointi päälle ja sitten kylmällä kelillä ilmastointi kiinni ja sitten laittaa tuo lämpärin päälle. Kyllä tämä on ouvoksuttanut tämä Palfingeri taas. Huhhuh. Katsotaan kehtaako tätä lastausta edes kuvatako. Tämä on vähän semmonen tämä Palfingeri ollut uudesta asti. Että tähän kun tottuu, niin tällä ihan sillä lailla pärjää, mutta on vähän ranttu kone silti tälleen käyttää. Minä en oo ehtinyt, minähän siellä Iisalmessa käytin tämän ja saatiin noita säätöjä, mutta pitäisi vielä tämä ei ravista enää eikä silleen. Tukijalaka painahti tuonne, niin ei ravista, mutta ei oo semmonen mukava käyttää tällä hetkellä. Tämä, että pitäisi
ajaa monia kuormia, mutta minä on tosiaan, niin mulla on nyt, jos kuulumisia muuten kertoo, niin minä oon ollut tuossa vähän muissa hommissa, nosturihommissa, ja minä oon tänäänkin ollut päivän tuossa nosturihommissa, ja sinne pitäisi nyt 7 huomisaamuna taas mennä, että kyllä minä ehdin jonkun tunnin tässä nukkua, mutta oli tämä Renu vapaana tuossa, niin minä lähdin heittämään tähän yövuoroon. Kerta on täällä, kun mulla on nyt vähän semmonen tilanne, että nämä nosturihommat on täällä Kemissä. Niin. Minä ajattelin, että se on sama nyt olla pari päivää täällä reissuhommissa ja tehdä pitkää päivää, kun nosturihommat on 8 tuntia päivässä ja sitten 3 tuntia menee työmatkoja, jos ajaa kotia, niin ei sitä jaksa 5 päivänä viikossa semmoista itse ainakaan. Niin minä pari päivää kulin kotona, tein semmosen lyhyemmän päivän ja nyt pari päivää on täällä, teen vähän enempi töitä ja en aja sitten kotiin. Joo, siinä olisi nyt tältä perältä nuo. Minä katonkin, että vaijaa nippu tänne jäi ja siinä on nyt nuo kärryyn laitoin pohjapuut ja loput on tässä auton kyytissä. Mulla pitää tuossa seuraavalla pinolla huomioida se, että se on sieltä pinon reunasta se tie pehmyt. Mulla pitää hakeutua sinne ulkolaitaan siinä. Ja nyt vois jo nyt laittaa tönkkilukot valmiiksi päälle ja luistoestot pois, että siinä pitää kyllä sitten. Se on tyly, jos nyt tekee kuorma ja se ei lähde liikkeelle. Tämä on tämmönen pehmyt, että tähän jää niinku pikkusen painuu tässä. Että se kun auto hytkyy paikallaan, kun tehdään kuorma, niin se saattaa joskus tehdä semmoset kuopat pehmeällä renkaiden alle ja se on siitä sitkas. Jos se siitä nousee, niin se kyllä sitten luultavasti tulee, mutta minä nyt koitan ennakoida vähän sitä, että se on tuo reuna on pehmyt tuolta, niin minä kokeilen pikkusen tästä tämän yhden paripyörän verran mennä tänne. Tuolla on pehmyt, joo. Tuolta se on niinkö pehmyt, että tämä oikea laita on kovempi sitten tuolla. Kuinka pehmyt tämä on? Paljonko näistä kertyy? Riittääkö mulle ne täyttöpuut sitten tuolla? Pitäis ne riittää vielä. Tämä se oli vähän ranttu tulla tämä vänkärin puolen mutka. Tässä se piti käyttää. Näkee, että kärry meni eka tuonne oikeaan reunaan, kun ei hoksannut tarpeeksi aikaisin lähteä kääntää tänne. Mutta kyllä se siitä. Pitkä matala laveri se on. Paljonko tuosta sitten? Se olisi optimaalinen, kun tulisi täyteen koko kuorma, mutta katsotaan.
noin iso pahka. Nyt on kyllä aika harvinaisen näköinen puu. Tässä on niinku solmu tässä puussa. Se on pyörähtänyt ympäri ja melko jännästi kasvanut tämä puu. Se saattaa moton kourassakin hypätä, kun menee tuommoinen pahkura läpi. Joo, voishan tässä vähän, tämä lastaaminen on nyt taas pitkästä aikaa tällä, niin mitään semmoista kummosta, mutta voishan tässä sen verran kertoa, että tosiaan mitä on nyt nostureita ollut, niin tämä on kyllä ollut semmonen rantuin kone käyttää silti, vaikka on vähän säätänyt ja sitten ihminenhän tottuu kyllä, että tälläkin jos ajaa vakituisen ja paljon, niin kyllä tämä alkaa siitä luonnistumaan, mutta sitten kun ajaa jotakin muuta, niin on se outo taas kun lähtee tällä. Ja niinku nämä kahvat jotenkin, niin nämä ei ole kyllä ollut mulle eikä ole kellekään työkaverillekaan ollut mieluista. Tuo kääntö, se on tosi vaikea saada käännettyä ja samalla vaikka taittoa käytettyä näillä kahvoilla. Minä tuossa justiin, kun tämä on nyt 3. kuorma tälle yötä mitä minä lastaan, niin tuossa mietin tätä kahvaa, että tämä kun pelkkää kääntöä käyttää, niin se liikkuu ihan mukavasti, mutta heti jos työntää taittoa, niin kääntö pysähtyy tuolle. Minä en tiedä, onko tässä. Minä mietin, että saisiko nämä kahvat vähän käännettyä, että ottaisi oikealta puolta kahvan testiin tuohon vasemmalle puolelle. Että tekeekö se oikealla kahvalla, että onko tässä kahvassa joku vika sitten. Minä kokeilin tuota vähän säätää tuolla, että kääntöä ja taittoa, mitkä ne liikkeet on niinkö tuossa. En saanut tuota yhtään kummemmaksi. Tällä lailla jos vaan saa nostella, niin ihan ok tällä lastata, mutta kyllä se on jo kuivaa kolmoskoivuakin kun lastaa, niin on se kyllä tuskaa. Ei mitään kiirettä tämän nosturin kanssa ei tarvitse piettää, että kyllä tämä on hyssyttelee rauhassa, niin tämän kanssa pärjää. Ei ole tosiaan semmonen, että vaakatasossa lentäisi koureja. Pystyisi niin tasaisesti käyttämään, niin ei onnistu. Ja sehän se itse kyllä tykkään paljon lastauksesta ja nosturihommista ja niin tykkään katsoa semmoista siistiä lastausta, niin kyllähän se vähän meinaa mennä tunteisiin välillä, kun haluaa sille lastata vähän tasaisemmin, mutta kun jonkun verran sitä voi pistää omaa piikkiin tietenkin, mutta kun se on ne työkaverit, jotka tätä ajaa, ne on kyllä ihan samaa mieltä. Eipä oo semmonen mikä aivan ykkösnautinto tällä pistellä. Nyt on nipullinen, kyllä tästä toinen nippu ja meillä ei nuppiin kyllä paljon silti mene, että kyllä se vahtaa
aika täyteen tulla täältä nämä. Hoho, mitähän tälle tekisi tälle käännölle, että sais tuon pelaamaan? Minä oon kokeillut tuota säätää, mutta minä epäilen jo vähän tätä kahvaakin, että onko tämä oikeasti jotenkin tämä kahva rikki, että kun se ei noita kahta liikettä, niin se ei jotenkin se ei yhtä aikaa, niin se ei mene jakeluun tälle. Sais silleen nätisti laitettua. Se on vähän tuolla kun kääntää kourallisen kyytiin, niin se on melkein lykättävä ylettimellä vaan tuonne, että taittoon jos kosket, niin se kääntö pysähtyy. Huhhuh. On sitä tullut vettä nyt, nämä on nämä ojat ihan täynnä vettä ja sillä minä tänne riensinkin nyt, kun se näyttää, nyt on niinku torstai-perjantai välinen yö, kun tätä niin sanotusti kirjoitetaan tätä videota, niin se näytti, että torstaihin viikko eteenpäin, niin vähän joka päivä ripistelee vettä. Ja tämä on tosiaan silleen kiikunkaa kuin nytkin, että vähän meinaa olla semmonen pehmyttämä tie, että ei tarvi enempää ainakaan sajella, niin tämä on kyllä hyvä, että tämä nyt, jos me tästä vielä päästään, pitää sitoa kuorma ja puolinippunen pitää hakea tuolta eri paikasta sitten. Se on semmonen läpiajotie, että ihan nätti sieltä ottaa kyllä täytöt. ...38 tonnia ja 640 kiloa tuli tähän. Se olisi ollut varmaan 45 tonnia, jos olisi täyteen saanut tästä. Keväällä tehtyjä, niin ei ole enää oikein. Niistä on se parhaat tonnit jo kuivunut pois. Tää ihan kahtaa täältä, tuolla asti. Katsotaanpa tästä. Kilahti, mutta ei tarttunut vielä. Sieltähän se nousi. Joo, lähdetäänpä vielä tsekkaamaan, että täältä päästään poissa, niin minä sijon sitten loppuun tuolla asfalttitiellä tämän kuorman. Miltä se näyttää? Onko se uponnut? Ehkä pikkusen on nuo kärryn takat. Eli ei se tuo kärryn keula ole, kun se ei ole edes täydessä lastissa. No, kokeillaanpa mitä se sanoo.
painosiirto vetoakseleille. Joo, siellä on enää 1500 kiloa tuolla häntäakselilla. 6 tonnia on keulalla ja loput on vetoakseleilla. Tuosta otetaan ryömiä päälle. Ei tullut nollattua rippiä tuolla. Oli tarkoitus, että minä nollaan ripiä, että pitää katsoa kuinka pitkästi me peruutettiin, mutta en muistanut. Katsotaan vielä, että me saadaan tosta taittumaan tosta. Nyt ei oo enää painosiirto vetoakselilla, minä otin ne poissa ja katsotaan, että saadaan tuosta kammettua vielä tuohon asfaltille tämä auto ja sitten minä lähden sitomaan tämän kuorman vielä. Tämä vähän nostattaa tässä ylämäistä, pitää kääntyä. Se on tonne oikealle aavistuksen tiukempi. Pitäisikö se pitäis se tuonne kuitenkin lähteä. Se on aika sopivasti mitoiteltu. Nurmikon reunaa tulee tuolla kärry. Mulla on vaijaa tuo etunippu, niin tuota ei kestä tiputtaa ojaa. Se menee varmasti nurinko. Takana on täysnippu ja keulanippu on puolillaan. Mut. Minäpä kävän sen sitaseen. Joo, nyt kyllä meni hyvin tuo reissu. Tuo oli tämän yön semmonen että jos kaikki menee ihan maaliin, niin minä käyn tämän tyhjentää vielä. Niin se ei jää nyt vesisatteelle, kun se ei tässä enää mitä pitemmälle syksy menee, niin sitä huonommin nämä paikat kuivuu sitten aina. Mutta nyt on tuo tyhjänä ja reilu 5 tuntia, niin mulla pitää olla seuraavissa hommissa, että tuossa ehtii käydä muutaman tunnin korahtelemassa ja no, se on semmoista reissuhommia välillä, niin se on sama kuitenkin ajella pitkää päivää sitten ja tehdä. En valita. Huomenna näkee perhettä. Sehän se on reissuhommissa se ainut huono puoli, että sitä on kaukana kotoa, että eilettäin tyttö meni eka-luokalle kouluun ja ei päässyt tällä kertaa isiin viemään ekalle koulupäivälle, mutta etänä olin kuitenkin läsnä siinä tapahtumassa. Joo. Palatapa seuraavalla kerralla taas asianlaittaa. Moro!